Hyvää huomenta. Tällä viikolla vielä ollaan joulutunnelmissa. Samalla muistellaan mennyttä vuotta ja nostetaan hiljalleen kuono kohti uutta vuotta. Täytyy tunnustaa, että tänä vuonna mä en ehtinyt juurikaan valmistella niin sanottua omaa joulua, vaan pelkästään manna-aita joulua. Järjestin nimittäin joulumyyjäiset vanhassa talossa ja sitä varten oli tyhjennettävä ja siivottava monta isoa tilaa, salia ja navettakin. Oli vedettävä sähköjä sinne tänne ja valosarjoja ja kaikenlaista puuhaa. Mukavinta siinä kaikessa oli, että sai tehdä yhdessä näitä kaikkia juttuja. Ja mä sain taas kokea aivan ihmeellistä Jumalan huolenpitoa ystävien kautta. Yksi ystävä paistoi kahvitupaan kinkun limppusiivojen päälle. Toinen toi 2 pikkukuusta sinne saliin lainaan ja isäni rakensi talliin jouluhetkiä varten semmoisen seimen ja äiti kapaloi siihen Jeesusvauvan ja asetteli olkien päälle. Sitten monet käsityöläiset somisti vanhan talon saleja omilla kauniilla tuotteilla ja asetelmilla ja valoilla. Ja moni ihminen sanoi, että he rukoilevat manna-aita joulutapahtumien puolesta. Siitä mä oon ihan erityisen kiitollinen. Oli ihan mahtavaa rakentaa siis jotakin yhdessä ja kukin omalla panoksellaan. Tuli tosi hyvä mieli siitä kaikesta avusta. Mutta myyjäiset ei kuitenkaan ollut se juttu, eikä edes yhdessä tekeminen. Mun mielestä ne upeimmat hetket oli siellä seimen äärellä. Sinne tuli paljon väkeä ja sainkin kertoa monelle, jotka ei ole niin sanotusti seurakuntaväkeä, sain kertoa, mistä joulussa on oikeasti kyse. Lauloin laulun ja laulatin joululauluja ja rukoilin läsnä olevien ihmisten puolesta. Kaikkien niiden meidän ympärillä olevien aasien ja lampaiden ympäröimänä me seisottiin siinä seimen äärellä yhdessä, hengityshöyryten ja heinärouskutusta kuunnellen. Välillä Martta ja Meeri karitsat intoutui määkimään, kun mä lauloin. Ei muuten voisi olla tunteikkaampia taustalaulajia. Siinä kertoessani Jeesuksesta, Jumalan karitsasta ja Jumalan käsittämättömästä rakkaudesta, jostain syystä mä aina liikutuin. Ja tuntui, että taivas oli tosiaan laskeutunut siihen seimelle. Ja niinhän se on. Itse taivaan kuningas on syntynyt tänne hyytyvään maailmaan, viileeseen talliin, meidän kylmäsydämisten ihmisten keskelle. Jeesusta lämmitti äidin syli, ja niin kuin siinä yhdessä joululaulussa sanotaan, härkä soi hänelle lämpimän henkäyksen. Ja varmasti muutkin tallieläimet lämmitti Jeesusta ihan vaan läsnäolollaan. Ne on tärkeitä kaikki nämä tehtävät. Ja itse asiassa riittää, että me ollaan kaikki lähellä Jeesusta, ihan niin kuin ne karvaturritkin. Siitä syntyi oikea joulu 2000 vuotta sitten ja syntyy yhä.